Hyvän kaikki, täällä on Vattu ja tänään me tullaan taas tehdään maisteluvideo. Ja tänään meillä on maisteluvideossa 4 tuotetta. Ne on yllätystuotteet, te saatte selville ja sitten kun te menette videossa eteenpäin. Mennään suoraan asiaan. Ensimmäinen tuote on tämmönen Spark Popping Candy. Tämmönen tuote. Mulla ei mitään hajua mikä tää niinku on, mut varmaan jotenkin rakeilee, kun on Popping Candy. No ei. Mä en tiedä näettekö te tästä. Tommosta. Otetaan. Aika erikoinen. Mä menen naksulta suussa. Ei mikään erikoisen makuinen. Olis niinku äänen puolesta ihan jännä tuote. Mut ehkä joku 2/5. Ei mikään hirveä erikoinen. Sitten seuraava tuote tulee oleekin Pepsi. Mutta ei mikä tahansa Pepsi. Tämmönen joku outoin kirjaimia oleva Pepsi. Tää on varmaan joku, mä en tiedä onko se Grape vai mikä toi on. Ne jotka tietää niin laittaa kommentteihin ton. Mulla ei mitään hajua mikä tää on. Mut avataan suoraan. Et sihahti. Tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta muuta. Ei mikään erikoinen muuta. En mä tiedä oikein. Ei tää hirveä erikoinen oo, mutta aika outo. Vähän pettynyt. Mä oon vähän tän tapasin maistua ennenkin, mutta ne on yleensä parempia. Tää on aika huono. Tää on tosi mavuton verrattuna esim. Pepsi Maxiin. Ehkä 2/5, 3/5 ehkä. Ei tää ihan niinku oikeesti super pahaa, mut ei tää hyvääkään oo. Seuraavana on joku Halloween tuote. Et School Sucker. Tämmönen. Aika tapasit aivot tässä. Ikästi ärsyttävästi pakattu. Paljon muovia tästäkin. Tätä avataan. Kävin avaamassa tän nyt soksilla ja tää näyttää tältä. Joku tikkari tää varmaan on, jos on joku aivo. Haluaisin avata tästä. Mä testaan. Varmaan täällä on jotain serumia. Mitä hitsiä? Mikä tää idea on? En mä ymmärrä tätä ideaa. Voisi täältä kaataa. Tätä nestettä. Mä kokeilen täältä, jos mä kaadan. Mä tiedän menikö tonne mitään. Vai tuliko tonne nyt ihan liikaa. Kyllä on jotain, eli tuot tulee jotain. Mä yritän nyt laittaa täältä. Oi, nyt tuli. Ei liikaa. Tossa. Löytikö täältä jotain nestettä? Suuhun vaan. Tää tikkari ei maista millään. Jos laittaa serumia lisää. No mistä oikeesti pelkästään ideaa, että tää jotain serumia makuu. Löytän tämmöset jotenkin tosi sellaisia kirpeitä tai tommosia. En kyllä suosittelis kenellekään, tää on hyvin mauton. Ja ne tuo sisällä jotain.
kyllä tätä kuuluu syödä. Miten säkin sit tarkistaa? Se on kyllä aika mauton tää tuote. Ja pullo on ihan ok, mitä sisältä tulee, mutta tää on muuten tosi säällittävä. Mut ehkä mä mä antaisin tälle ehkä 2/5, koska tää on oikeesti hyvin säällittävä tuote. Ja mä olisin odottanut täältä paljon enemmän. Mut joo, ehkä se 2/5 on kuitenkin hyvä. Niin. Ota vähän tätä pepsiä. Vaikka ei tää mikään erikoinen olekaan. Noin rakeskaan mulla on muuten toinenkin pussi tätä. En tiedä miksi. En mä haluais ottaa tätä vikaa tuotetta. Oh. Joo. Vikatuote. Wizard World. Harry Potter. Bertie ja Bots. Beans. Jotain karkkeja. Every follower beans. Kaikilla mauilla. Musta pepperiä. Black pepper. Koiru, korvavaikku, booger, dirttiä. Erväks. Vitsi. Saippua. Vomittia. Sausakee. Rotanmuni. Oikeesti, mä annan teille, että voitte itse ostaa niinku nyt pystyt katsomaan. Tässä on toinen. Tossa on noita. Hyi hitsi, mä oon ennenkin videolla kannattaa katsoa niitä shortseja. Ja maistanut tätä. Ja ne on ollut aivan hirveän makuisia. Ajatuskin näistä kuulailee. Mä ajanko pussin, mihin mä voin kylkeä, jos mä en pysty syömään panepalla. Mistäs aloitettais? Näitä makuja on tosi herkullisia. Erväks, diretti. Voitais laittaa vaikka erväksiä ja ervävormia. Itse mä oksettavia. No joo, mä lisäsin jotain maita, mutta mulla on toi Pepsi Max. Pelastaa päivä. Näy varmaan. Tätä valoa. Mutta on ihan hirveän makuista. Kato mun hyi. Ei mistään valot on kirkasti yhtäkkiä. Nyt on tää Earworm. Ai ihan kauheet. Mä mietin vähän liivaa, miten mä pystyn syömään näitä. Varmaan teidän takia. Lakkaa kanavasta, haluatko vielä nähdä näitä lisää. Tää on se, että mä oon maistanut ihan hirveitä hyviä. Tää oli jotain hyviä ja hyvin hitsi, toi maistuu vieläkin suussa. Että oi, että mä teen tää teidän takia. Tilatko kanavaa ja tykätkää videosta. Se on teille aivan ilmaista. Ja se auttaa mua aina vähän enemmän. Jos me saadaan 20 tykkäystä, niin mä maistelen näitä seuraavallakin maistelen videoilla.
koska näitä nimittäin on ihan sika paljon. Näitä voi johonkin haasteellinen onkin voi ottaa. Rangaistukseksi. Viitsi. On sika pahaa. En ymmärrä miten voi olla niin paha. Tää video alkaa olla tässä. Me ollaan maisteltu herkullisia sekä ihan hirveän makuisia tuotteita.